Dieetistä ajattelin vähän kertoilla. Tervehdys kaikille siellä. Tässä on nyt 9 kuukautta tulee kohta niin ilman alkoholia ollut ja sitten no ruokavalio on tarkentunut tässä niin kuin matkan varrella ja nyt sitten on tuossa helmikuusta asti on ollut sitten ilman herkkuja, semmoisen otin tuossa ja niin kuin sokeriherkkuja. Ja nyt tästä aprillipäivästä asti, 1.4. asti ei ole aprillipilä tämä, niin on sitten jää pois nuo kaikki tämmöiset vehnäjutut ja muut. Kaikki tämmöiset pikkuherkut tai tämmöiset suolaiset, missä on vehnäjauhoja. Niin. Ja kaikki tämmöiset energiajuomat, tai ei energiajuomat, vaan noin proteiinijuomat ja kaikki tämmöiset mahdolliset, että niin kuin ihan perusruokaa simppelisti, ei mitään semmoisia niin kuin mitään ihmeitä. Ja tarkoituksena sitten kesäkuun alkupuolella niin mittuuttaa se kehon koostumus ja sitten toi kolesteroli kesäkuussa ja se LDL-kolesteroli, mitä mä tässä on niin kuin tämän vuoden projektin niin kuin tarkoituksena saada alaspäin on, niin sitten katsoa ja ihmetellä sitten, että miten tämä on onnistunut tämä projekti, että onko se tippunut, se on nyt jotain, tai silloin viime vuonna oli 3,2 jotain, ja sitten kun on suvussa sydän- ja verisuonisairauksia ja tälleen, niin rasitteena, niin se syytä olisi olla alle 2. Ja sen oikeastaan niin kuin motivoi sitten tähän tätä muutosprosessia kokeilemaan vuoden. Ja totesin sitten ilman sen alkoholin kanssa ja sen sitten näitä siihen liittyviä sivujuttuja, huonosti syömistä ja muuta, niin ei siihen pääsisi. Niin jätin sen silloin alkuun ja sitten nyt sitten näitä ruokapuolta tarkennellut ja sitten nyt sitten loppu 2 kuukautta vielä tiukemmin tässä ottaa. Että katsotaan, aika hyvin tämä on mennyt. Että ihan mielenkiintoinen projekti nähdä, miten sitä niin kuin, saako muutosta aikaa. Ja yksi juttu, mikä oli jännä tässä oli, niin avokadoa rupesin syömään tässä joku 1,5 kuukautta sitten. Ja sitten ilmeisesti olen allerginen avokadolle ja se tekee tuonne käteen sitten semmoisia, tai ihoon tuli semmoisia oireita, ei muuten mitään, mutta niin pitää nyt vielä tutkailla, onko se sitten. Mutta se on hyvä tuote kyllä, hyvä siis hedelmäkö se oli virallisesti. Kysyä saa ja ihmetellä tästä ja tavoitteenahan on se 15% rasvaprosentti. Se on aika tiukka, en tiedä pääseekö siihen, mutta ihan katsoa miten se nyt menee, mutta ja sitten se kolesteroliarvo saada alaspäin sitten. Ja tuossa piti vielä tuosta joku ajatus oli mielessä tuosta. Niin, no, ei nyt tule mieleen, mutta jos tulee kysymyksiä tosissaan, niin voi kysellä ja päivittelen tänne sitten nyt vielä tätä ehkä jossain vaiheessa, miten sitten ainakin tuloksien osalta niin on mennyt tämä prosessi.